Ei ne nyt enää ole ajaneet sillä tavalla katolle, nyt niillä on pantu suuhun ja käsiä joka paikkaan, nyt ajelevat sillä tavalla kuin pitääkin. Mutta tuolla Keniasta, ja nyt on Lasse Lampi sitten yhdessä Kuukkalan Penan kanssa valmiina lähtöön varsinaisena voittajaehdokkaana. Mitä mieltä itse olet tällaisesta voittajaehdokkaana olemisesta? Aiheuttaako se kuljettajille jotain ylimääräisiä paineita? No ei se muuta painetta aiheuta, mutta sen, että jos kilpailussa on 100 lähtiä ja kaikki yrittää voittaa kilpailun, niin muualla silloin on vaan 1% mahdollisuus voittaa tässä vaiheessa. Se on muuten lähellä insinööriä tämä Lasse Lampi, niin kuin huomaatte, teknikko toistaiseksi, mutta lukee ilmeisesti insinööriä kohde, mutta sitä ennen ajelee kilpaa. Koska sinä päätät ajaa lopullisesti itsesi pelkästään ralliautoilijaksi? Nythän sulla on sentään kunniallinen ammattikin vielä olemassa. No en mä tiedä. No niin, hurjan näköinen peli on tässä kysymyksessä. Laudutinta siellä sun täällä. Spoilerien alapuolellakin näkyy olevan jonkinnäköinen laudutin, joka... Lasse huolestuu, että nyt tulee autosta jotain hirveätä savua. Se meinas huutaa mekaanikot paikalle, mutta savu tulee täältä. Se ei ole sellin kaasua, joo ei. Se tulee tuolta noin, tuolta tommosesta tolpasta toi kaasun haju. Ja erittäin mielenkiintoisia erikoiskokeita on edessä. Muun muassa tuo viimeinen numero 7 Karkkilan jälkeen Ahmo on erikoispikas, aivan todellinen erikoispätkä. Siellä nimittäin muun muassa Mika Arpiainen on kaatanut oikein huimasti. Ja Lasse valmistautuu hymysuin lähtemään tuonne kohti sitä Ahmoon pätkää. Ja täällä Kalastajatorpan ystävällisissä suojissa te voitte sitten seurata tätä kilpailua aina tuonne yhteen saakka, kahteen saakka ja Teemu Tahko. Thank you.
Jeppe! Se on mulla makkaravana rahat ja... Mm-hmm.